Nyt kaikkien suosikkijuontaja Jako! Kiitos. Scratchas nyt hei. Esitteletkö ensimmäiset kilpailijat? Okei. Toinen on perheenäiti Tuupovaarän Öllölästä, toinen on maailman suurin filosofi. Tervetuloa rouva Siiri Puntti ja Aristoteles! Tervetuloa kisaamme. Sanotte salasanan ja Vakko iskee teitä nuijalla. Tänään salasana on joo. Siiri, olet kotiäiti, niinkö? Kyllä. Monenko kodin äiti? Ja Aristoteles, tässä sanotaan, että olet filosofi, niinkö? Joo. Onnittelut, sanoit salasanan. Joten, oletteko valmiit pelaamaan henkenne edestä? Joo. Sanoit salasanan taas. Onnitteluni. No niin, olet valinnut aiheeksi sanaston. Kysymys kuuluu. Mikä on vastakohta sanalle ei? Joo. Se on oikein. Hyvää yötä kaikki. Huomiseen. Nuija tarjosi Oiviina ja Penkki Kerävalta. Hyvää yötä!